Näin meillä leikataan kynsiä. Tuoppa kynsileikkuri. Hyvä. Fiksu koira. Hyvä. Noniin, tuu. Siinä. Taitava. Noin. Siinä niin. Ja sen. Hyvä. Taitava. Hyvä. Välipalkka. Hieno tyttö. Sitten takajalat. Hieno tyttö. Ai miten taitava. Toinen tassu. Hieno tyttö, fiksu! Noniin, laitas takaisin. Laita takaisin. Yes! Kiitos! Hyvä! Tuus tänne, laitas kiinni. Laita kiinni. Laita kiinni. Noin! Taitava! Hyvä olta! Hieno! Noniin. Yes. Hyvä.